päättävät asioista, joista eivät tiedä päättävistä. Heitä mitään, tehdään sitten uusi päätös, niin kuin hallitus teki hetki sitten. Tervetuloa tähän herrojen debatointiin. Terveisiä vaan valtiovarainministeri Jutta Urpilaiselle. Tämä on siis suora A-talk-lähetys. Tänään on ollut aikamoista kuhinaa, ette niin sanoisi. Jyrki Kataisen hallitus on nyt runnomassa suurta yritys- ja osinkoveroremonttia. Tässä on ollut tietämättömyyttä, sanojen pyörtämistä ja hosumista. Katsotaan. Tuntuu tosi hyvältä kiittää kollegoja tämän pöydän takana erittäin vaativasta, mutta onnistuneesta useruksesta. Olemme myöskin tekemässä ison osinkoverouudistuksen, eli verovapaita osinkoja ei enää tässä maassa makseta. Kun tällä veropäätössä tehtiin, niin arvioitiin, että se koskisi vain muutamia yrityksiä, mutta näyttää sieltä, että kysymys on sadoista jopa tuhansista yrityksistä, joiden omistajien verotus, osinkoverotus kevenee. Ja se ei ole varmaan oikeudenmukaista ja reilua, että niillä yrityksillä, jotka on kaikkein parhaiten menestyviä, niin niillä verotus kevenee. Että jos tästä se on pienikin epävarmuus sen suhteen, että ettei ole tehtyjä päätöksiä vietäisi eteenpäin, niin siitä on suurta vahinkoa meidän elinkeinoelämälle ja sitä kautta työllisyydelle. Ja sen takia on erittäin tärkeää, että nyt hyvin selkeästi todeta, että nämä yhteisövero- ja osinkoveropäätökset niin eivät tule muuttumaan. Me tullaan tekemään juuri siinä muodossa, kun kehysriihessä on päätetty. Meidän tavoitteena on huolehtia, että nämä työllisyyden, talouskasvun ja reilut tulojaan tavoitteet myöskin tässä uudistuksessa toteutuu. Tämä enempää minulla ei ole näiden edellä mainittujen herrojen keskinäiseen debattointiin kommentoida. Tähän osinkoveropäätökseen liittyy joitain tällaisia valuvikoja ja sen takia pidän tärkeänä, että ne myöskin tässä jatkovalmistelussa korjataan. Pyydettiin lisää malleja pöytään vielä sitten keskiviikkona ennen kehysriihtä ja niitä saatiin. Pakettia ei auki revitä, nyt tehdään yhdessä tuumin päätöksiä, niin kuin on tähänkin saakka tehty. On ihan selvää, että joitakin täsmennyksiä on syytä tehdä, koska olemme todenneet, että oli joitakin ensimmäisessä mallissa oli joitakin valuvikoja. Minä toivon, että nyt tämä julkinen keskustelu vähitellen siirtyisi muihin asioihin ja se normaali lainsäädäntövalmistelu, joka tämäkin uudistuksen yhteydessä edessä, niin pääsisi alkamaan. Olen hyvin tyytyväinen, että löydettiin sellainen ratkaisu, jossa korjataan se, jota ihmiset piti hyvin laajasti epäoikeudenmukaisena kaikkein isoimpien osinkotulojen verotuksen osalta. Niin, siinä kuultiin muuttuvia selityksiä. Aloitetaan oppositiosta keskustasta Mika Lintilä. Miten arvioisit, minkälaisen kuvan tämä pian 2 viikkoa jatkunut verodraama on antanut hallituksesta? No kyllä tämä on sellainen soutaa huopaa, eipäs joopas, hirvittävä epävarmuus. Jos hallitus puhuu linjakkuudesta, niin pitää olla aikamoinen mielikuvitus, että saa linjakkaan toiminnan tästä aikaiseksi. Että tietysti hallitus on koko ajan puhunut, että sillä on missio Suomen pelastaminen, mutta kyllä nyt joutuu sanoa, että hädässä olevat rupeaa tuntea olonsa aika turvattomaksi tässä epävarmuustilanteessa, mitä tämä 2 viikkoa on taas loistavasti ruokkinut. No mitä esimerkki tämmöisestä laadukkaasta lainsäädäntövalmistelusta? Ei missään nimessä. Miten niin? Tässä on monia niitä elementtejä, joita ei olisi koskaan saanut tulla. Eli siis on epäilty sitä, millä luvuilla on tehty päätöksiä. Ehkä räinkeimpänä se, että tulee esille, että ministerit, tekstit ja jäsenet eivät ole tienneet, mitä he ovat päättäneet. Mä olen ollut eduskunnassa 14 vuotta ja en mä muista tapausta, että oppositiojohtaja joutuu käydä sekstetin jäsenelle kertomassa, että mistä sä päätit. Että kyllä tämä nyt pikkasen noutoa tämä tilanne on. Ja kaikkinensakin sanotaanko ne epäilykset siitä, että päätöksenteossa on käytetty muita lukuja kuin virkamiesvastuulla annettuja valtiovarainministeriön lukuja, niin on erittäin paha isku demokratiaa kohtaan. Kyllä ihmisten pitää luottaa siihen, että päätöksenteko tapahtuu virallisilla luvuilla, kaikilla on luotta niitä lukuja kohtaan. Ja no, nyt myöhemmin näen, niin pääministeri, valtiovarainministeri on kiistänyt nämä aiemmat tiedot.
tyylipisteet